Oikein paljon tervetuloa. Presidentin vaalit kyseessä ja kuinka ollakaan Petteri Kallonen mulla täällä ja melkomoisia uutisia tänään näistä uusista gallupeista ja tänään hän tulee ensimmäinen vaaliväittelykin. Tervetuloa Petteri. Are you listening? Damn. Kiitos, kiitos ja terve, terve. Joo, tosiaan siellä on aika huimat luvut ja voinko uskallan sanoa näin, että meidän suosikki on aika hyvillä vesillä niin sanotusti. Kyllä, juuri näin. Ja tämän päivän Gallupissa, niin jos Stubb ja Haavisto on vastakkain, niin 58-42% on niin kuin Haavisto eduksi. Ja sitten vielä lisäksi niin se ensimmäisen kierroksen. Nämä on siis semmoinen, että jos seuraavat henkilöt olisivat ehdokkaina vaaleissa tammikuussa 24, ketä äänestäisit? Ja siellä on myöskin Saara Huhtasaari ja Paavo Väyrynen ja sitten semmoinen kuin joku Jaana Kavonius ja Ano Turtiainen myöskin. Ja Stubb johtaa tota Gallupia 31% ja Haavisto 23. Haavisto laskee ja Jutta Urpilainen nousee selvästi. Mä yllätyin ehkä vähän siitä, että millaiset numerot Rehnillä oli. Jaa, siis että Olli Rehn niin kuin pudonnut vai? Vai Ei mitä? vaan ne, että ne onkin noin isot, mitä ne on. Joo, siis sillähän on ollut 25-30% aikaisemmin, koska se Joo, on ollut mutta silti Haaviston, jotenkin, niin kun se on Haaviston miettii, että kanssa, ketä niin kaikki siellä on, Halla-ahot sun muut, jotenkin joo. vähän ehkä yllättyi, että treeni on noinkin korkealla. Joo, siis sillähän on vaan pikkusen yli keskustan kannatus, ei sen enempää. Halla-aho ei ole vielä saanut porukkaa liikkeelle sillä tavalla kuin luulisi, ja sä oot oikeassa siinä, mutta että Olli Rehniä sanottiin, että joo, että Olli Rehn johtaa ylivoimaisesti Gallupia puoli vuotta vuosi sitten, ja mä nauroin koko ajan niille, että ei ole totta, kuin ne voi edes tehdä tuommoisia Gallupeja, kun suurin osa ehdokkaista puuttu kokonaan, ja kokoomukselle ei ollut ollenkaan ehdokasta vielä, eikä ollut Jutta Urpilaistakaan siellä, eikä Li Anderssoni, eikä Mika Aaltolaa. Ja mä tiesin sen, että se tippuu, mutta Olli Rehn tulee, se on nyt 2% tippunut, ja se menee kympin alle, kunhan Halla on noussut 2 ja noin poispäin. Mutta Urpilainen on melkein kaksinkertaistunut, ja se tulee nousemaan hyvinkin korkealle, voi olla, menee reilusti yli 20%. Joo, joo, mutta kyllä se aika, vaikka nämä on ennustuksia, niin selkeältä silleen näyttää, ja kyllähän nämä aina suuntaa antaa kuitenkin. Antaa suuntaa ja sitten nämä ruokkii itseään siinä mielessä, että kun Gallup näyttää jotakin, niin no minkä, mitäs mä nyt tässä, no ehkä mä sen Stubbin puoleen kallistun, tai sitten, että kun Haavisto kohta laskee siitä syystä, että Jutta Urpilainen nousee, sen jälkeen Li Andersson laskee, siis suhteessa tuohon, on se nytkin jo 2% laskenut, Mika Aaltola, kovin lasku, 9-4%. Tämä on hyvä. Mäkin olen itse asiassa aika paljon, no en mä nyt, no vähän niin kuin jutellut niin kuin tuttujen kanssa ja näistä, että no, kysely, no mitäs veikkaat, että kenestä tulee Niin. presidentti, niin monet on sitä sanonut, että niin kuin he uskovat, että kai se Haavisto nyt sitten tulee olemaan se presidentti. Että Ahaa. heillä on, aika monella on se, niin kuin, että ei sillä, että he välttämättä sitä toivois, mutta Joo. silleen, että he kokee, että se on todennäköistä, että hänet valitaan, mutta nyt on mun mielestä kelkat kyllä kääntynyt aika toistepäin, että Mutta onko ne perustellut sitä? Onko ne perustellut sitä? Onko Stubb ollut silloin jo ehdokkaana? kyllä Stubb on ollut ehdokkaana, mutta sitten taas on tullut myös, eilen yhden kaverin kanssa juttelin tästä, niin hän sanoi, että kyllä se jompikumpi on, että Joo. Stubb tai Haavisto, mutta Joo. se on mitä se on, mutta en tiedä, saas nähdä kuinka käy. Joo, toi Haavisto tulee just menettämään sen takia, että niitä kun sieltä tulee nämä vasemmiston lähinnä Jutta Urpilainen sieltä nousee, niin sen takia, mutta se olisi mielenkiintoista kuulla, millaisilla perusteilla nyt väittäisin, että Haavistoa eivät äänestä missään vaiheessa juuri yksikään perussuomalaisten kannattaessa, juuri yksikään. Tämä liioittelen tahallani sitä, mutta tämä on hyvin todennäköisesti totta.
Kyllä se olisi, siis se mä luulen näin, se olisi sama kuin suomalainen äänestäisi Euroviisuissa ruotsalaista vertauskuva. Että ei niitä hirveästi ole. Joo. En tiedä, kuinka moni suomalainen äänesti ruotsalaista, mutta ruotsalaiset. Ei, mutta se oli nyt semmoinen niin kuin Niin, vertauskuva, no että se, kun sä joo. sanot, että yksikään perussuomalainen ei äänestä, niin ei se Jaha. kaukana välttämättä totuudesta Joo. ole. Okei, joo. Mutta Vai en mä hei, tässä, sen sanoit, sinä sen joo. sanoit. Tämähän on tämmöinen gallup ja Mutta itse asiassa mulla tuli tuosta mieleen, ihan niin kuin, siis ihan niin kuin mua kiinnostaa, että jos jotain katsojia haluaa selventää, niin minkä takia yksikään perussuomalainen ei äänestä Haavistoa? ai minkä takia? No siihen on ihan selvä syy. Niin, no ehkä se on. Elikkä Ehkä se on, ehkä se on. mies pari tekee Niin, sen. niin. Ja Mutta olisi. mä kyllä luulen, että mä tiedän aika paljon ihmisiä, ketkä ei edes ole niin kuin perussuomalais, niin kuin, sille, että ei Tausta, ne niin. oikein niin kuin Joo. tiedä, mitä he loppupeleissä niin kuin fanittaa, mutta se, että monen suusta on tullut just se, että ei he sen tietyn syyn takia Joo. Haavistoa niin kuin Juuri äänestä, ja tämä, se on, joo, että kyllä. niin, ja mä oon, no, mä nyt koen vaan, että sen takia Alexander Stubb, koska hän on mun mielestä oikea mies tuohon työhön, vaikka pääministeri hommat ehkä nämä ei mennyt ihan niin hyvin kuin olisi voinut, mutta Joo. se, että niin kun niitä ei saa sekoittaa presidentin työn, mikä on eri asia. Kyllä. Mitä spekuloidaan sillä tavalla, että jos tämmöinen, mikä ei ole todennäköistä, jos Stubb ei olisi toisella kierroksella, näin ei tule käymään, mutta jos ei olisi ja siellä olisi Haavisto ja vaikkapa Jutta Urpilainen vastakkain, niin mitä sä tekisit? Mä nostaisin kädet pystyyn ja siinä olisi, siis joo, Haavisto on viisas mies, ei siinä. Kyllähän niin kuin on viisas ja ulkoministeriössä kuitenkin, niin ei sinne niin kuin ihan tuosta noin vaan niin kuin mennä ilman, että sä tiedät mitään. Mutta se, niin kuin, että Ja en mä lähtisi, toimi hyvin mä en lähtisi, en ulkoministerinä, mä, tosi hyvin. mä en tiedä lähtisikö mä siinä kohtaa äänestämään. Ahaa, joo, mä äänestäisin kyllä Haavistoa siinä vaiheessa ilman muuta, mutta tämä oli spekulointia, koska näin ei tule käymään, koska En usko. Stubb menee toiselle kierrokselle. Se, että meneekö Haavisto sinne vai meneekö sinne kenties, niin kuin ne spekuloi jossain tuolla Maikkarilla, niin että meneekö sinne silti sitten niin kuin toi Jutta Urpilainen, niin se on täysin mahdollista, mutta en tiedä. Mutta kyllä mä sen veikkaan, että kyllä joka tapauksessa toinen kierros nähdään. Totta kai juu, ilman muuta ei ole olemassa semmoista ketään niin valovoimasta. Ja nyt on niin monta ehdokasta. No siellä ei ole Paavo Väyrynen. Mun mielestä se ei ole ehdokkaana, koska siltä puuttuu puolet niistä ja se ei viikossa niitä kerkeä saada Niin, millään. sähän olit saanut videon kommenttia jopa, että mitäs nytten, että siellähän on viikko vielä kuulemma aikaa, Niin. että No juuri tähän mä kommentoin sitä, että se on mahdotonta. Jos on 10 000 kannattajakorttia puuttumassa, niin ei se ole mahdollista, ei kenellekään. Mä en tiedä, ja varsinkaan jos siellä olisi joku Ano Turtiainen tai Saara Huhtasaari hakemassa kannattajakorttia, niin ei tulisi, mutta että tämä on hauskaa. Tiedätkö paljonko Ano Turtiaisen äänimäärä oli näissä tässä gallupissa? en itse asiassa kerro. No, 0%. No se ei ole hirveän paljon. Saara Huhtasaarilla oli aikaisemmin 1%, nyt 0, joka on totta. Paavo Väyrysellä oli aikaisemmin 1%, nyt 2. Tämä on Kaksinkertainen. muuten hauska, kun tänään on tämä tentti, niin aivan varmasti otetaan myös näihin kiinni, näihin prosentteihin, mitä tänään nyt on julkaistu. Ja kysytään luultavasti mielipiteitä heiltä. Mä luulen, että kyllä tämmöinen otetaan mukaan siihen, niin kuin, että Tuskin kai ehdokkaita jotenkin tuntuu, että ei, ne voivat mainita sen, mutta ei kai ehdokkaita. niin. Tässä olisi vähän noloa, että joo, kyllä mulla on hieno johtoasema tästä jotain muuta, tai mä oon kivasti kakkosena, mä tykkään Mutta tästä. onhan niitä ollut ennenkin, jos olet katsonut vaalitenttejä, että siellä on näytetty niitä ennusteita. Joo, se on taas sitten toinen juttu, kun vaalien tuloslaskennassa näytetään ennuste. Se on toinen juttu. Niin, mutta Tämä se ei on ollut niin eri. kuin, siinä kohtaa ihmiset ei ollut vielä äänestäneet, vaan se oli näitä galluppeja, että on kysytty ihmisiltä ja samanlainen kuin tämä. Semmoista mä en ole On, semmoinen kuullut. on. Semmoisia on ollut. Joo, okei, selvä. Joo, hei, pistäkää kommenttia alle ja kaikenlaisia
muutakin niin, ja tykkäyksiä ja peukutuksia sinne ilman muuta. Niin mulla on nyt joku kohta 1300 tilaajaa tällä hetkellä ja aikamoinen vauhti päällä. Katsotaan, missä vaiheessa se joulu kohti hiljenee ja tuleeko Olit joulu. huolestunut siitä, kun muutama tilaaja tippui pois. Mulla kävi jostain syystä semmoinen, että 10 tuli lisää, 10 lähti pois, mutta sitä sen jälkeen niin tuli 90 ihan niin kuin vauhdilla, ja ne oli tuli noiden shortsien ansiosta, ei niitä shortsia, jotka laitetaan jalkaan, vaan tämmöisiä lyhyt videoita, jotka alle pystyvideoita ja alle 60 sekuntia, niin sitä kautta tuli hurja määrä tilaajia, ja ne oli näitä eduskuntavaalijuttuja, ja niitä muuten tulee vähän lisää vielä. Kysymys vielä, mitä veikkaat, spekulaatio. Kenellä niin kuin ehdokkaalla on kampanjassa isoin budjetti? Budjetti. Kyllä mä epäilen, että se on Stubilla. Epäilen. En ole varma, mutta mulla on semmoinen mielikuva. Mä oon vähän samaa mieltä. Joo. Mutta Kyllä. kiitoksia kaikille ja pistäkää kanavaa tilaukseen ja käykääpä Petterin kanavallakin vilkaisemassa Joo. sen hommia. Jep. Palataan näihin asioihin. Kiitoksia ja moi. Morjes.